Uusi teksturipäkki. Tää on tämmönen vähän niinku simplestinen teksturipäkki. Tässä näytän teille vähän ruohoa. Tässä on vähän niinku tämmönen ruoho. Sitten nää kaikki värit on tosi hyvä. Koska jos rakentaa, niin aina huomaa, että joku väri ei ole sen värinen kuin joku muu. Mutta joo, tässä on yksi tämmönen hieno creeperi. Näettekö te? Ne on kaikki ihan, ei yhtään, nää on tosi sileitä. Ei yhtään niinku pistetä jossain vaiheessa. Mennään tänne takas. Tässä on tietenkin tää ihme aita ja kaikki nää. Sitten tää on sitten vaan 30% valmis. Yritän saada se mahdollisimman nopeammin valmiiksi. Tää on yksi mun suosikki tää tämmönen lasi. Tää on tosi hieno. Ja sitten tää glassplane näyttää tämmötteensä. Eli se on aika sopiva tähän Minecraftiin. Sitten uuni. Ja crafting tablein tuli vähän pieniä muutoksia. No niin, tässä on timanttiblokki, kultainen blokki ja iron blokki. Sitten ove ei ole vielä tullut mitään muutoksia, mutta kohta tulee. Ja sitten noihin tikkoihin tulee. Ja tässä on tullut vähän muutoksia tähän soihtuun. Niin, tässä se video sitten oli. Ai niin, ja Saplingsiinkin tuli semmonen hieno juttu. Mut joo, tää on sitten loppumoro.